koska voittaja on tärkeä. Joo, Niinpä. kyllä. Häviät teurastetaan. Kyllä. Oh, Tuntuu, että Tehdään tähän täytyy kebab. valmistautua. meidän harjoittelukierros tulee tässä. Hyi. Hyi, mitä tästä on? Mitä helvettiä Miksi? tapahtuu? Tän on pakko olla. Tää on tekoäly. AI, tää on tekoäly. Tää on pakko olla kyllä ai. Noi, Käsiä. Siis kattokaa kanssa se muijan korvaa. Tai toi jätkän kieltä Oh, tai no. alahulta. Mut mistä Mitä se kala sitä tulee? Mistä se tulee? Se niinku oksentaa sitä sen toisen suuhun. mä en saa silmiäni irti noista niin sanotusta kuplista tossa noisella. Teet, No niin. Näyttää kun siinä on pikselikukkakaalia. Hyi. Apua. Se on tekoäly. Tekko. Kyllä. On, Kyllä. tai noin tosi epämuodostuneita ihmisiä. Joo, aivan oikein. Se on. Jee. Hyvin meni. Woo! Aivan Wow. kiinnostaa jo oikein. Kukaan ei saanut pistettä kyllä tästä vielä. Oh. Mitä vittua? What the fuck? Onko tää valokuva vai maalaus? Tämä voi olla ihan mitä vaan. Niin. Valokuvamaalaus, 3D-malli. Vai niin 3D-malli olisi ehkä. Toi on kyllä tosi outoa, että tuossa on 2 tommoista yöpöytää tolleen vierekkäin. Ketä laittaisi tolleen? mua häiritsee noi ikkunan valot, niin siksi mä olisin vähän sitä mieltä, että onko tää niin kuin, tai että noi ikkunasta tulevat säteet, mitkä on tuossa seinässä ja lattialla. Ja toi sängyn toi pääty on tosi oudon näköinen mun mielestä. Niin on. No on kyllä. Mä sanoisin, että tää on tekoäly. Tää on kyllä, mä veikkaisin tekoälyä, mutta sitten taas ihminen on erehtyväinen ja lehmä on merehtyväinen. Tää on totta. Perhana. Mut mun mielestä täällä on niin Aha. paljon kaikkea tämmöistä pientä sälää ja mun mielestä AI tekee vähän semmoista, että siellä on kaikkea randomia tolleen Mhm. pieniä. Niin, Niin. mä sanon edelleen tekoäly. Okei, Vilman vastaus on lukittu nyt. Kyllä. Joo, kyllä mäkin menen tekoälyn kannalla. Selvä. Katrun vastaus on lukittu. Tää Ihminen. on pelottavaa. Mä menisin ensin sanoa ihminen, mutta ehkä mä sittenkin sanon tekoäly. Ja se, mikä käänsi mun pää, oli miten toi varjo osuu tuohon etumaiseen mattoon. Niin kun siinä on toi yksi reuna vaan jotenkin tällainen sininen, jossa näyttäisi olevan melkein erilainen kuvio, kun se loppuu se varjo. Niin kun jos Niin. joku ihminen on tehnyt näin helvetin hienon artin, niin kyllä sillä olisi toi matto samalla kuviolla joka puolelta. Okei, Jep. ja vastaukset on nyt laitettu. No nyt kävi nyt sitten silleen, että Maikku on Mitä? ainoa, joka jää ilman pistettä. Jee! Joo, se oli tekoälyn tekemä. Fuck you, Maikku. Ihan Helvetti. hito hieno. Tää on valokuva. Tää on ihan selkeä valokuva. Vähän joo, niin sanoo vaista. Juu, kyllä. No, luulisin, että toi perhonen, niin kun, jos tää oli tekoäly, niin kyllä siinä perhosessa olisi jotain hyvin väärää, jos se olisi tekoäly. Niin. Että sieltä tulisi vähän jotain ylimääräisiä tai jotain. Menisi oudosti. Jotain lonkeroja. Niin. Kerroja. Ja ehkä itsellä noi kukan karvat on ehkä semmoinen. Niin. Niin. Jep, se tekstuuri jotenkin tuolta. Kuulostipa jotenkin kiertoilmoisulta. Kukan karvat. Joo. Hei, tää on kuva. Kyllä Tää on ihminen kuva, Yksimielisesti. teki, otti. Kaikki olette samaa mieltä asiasta, että on Kyllä. ihmisen ottama valokuva. Aha. Olette kaikki aivan oikeassa. Miksi tuolla vaan laseet tolleen pitkin? No, kun mä mietin sitä, että tohon on toi vesi yhdistetty tulleen kummasti. Missä on vettä? Niin kuin En mä- lattia. No, onko se vettä? No en mä noille aalloille muutakaan. No, joo. Tai joku tosi ryppyinen matto tai jotain. En mä niin. tiedä. Onks toi tuoli tuolla? No se näyttää tuolilta tai joltain valtaistuimelta. Mä niin kuin mieltäisin, No, että nyt- tämä olisi niin kuin ihmisen tekemä, mutta niin kuin... Siis mulki tahtoisi sanoa, että on ihmisen Siis tekemä. mulle niinku, tiedätkö te, että sä oot tehnyt, kun on ollut jotain sisustuspelejä, niin sit sulla on ollut Niin. tommonen huone, sit Ja- sä oot asetellut itse sinne kaikkea tummottiin.
Joo, ja sit Tulee joku musta tuntuu, semmoinen kun mieleen. nämä on tosi symmetrisiä nämä asiat, kun tuolla on tommosia symmetrisiä kuvioita ja tommosia. Niin musta tuntuu, että AI kusee siinä välillä, että ne ei sit olekaan enää noin symmetrisiä. Ihminen. Okei. Mä ehkä sanoisin kanssa oota. ihmisen tekemä Joo, taiteteos. ihminen. Okei. No haluatko sä AJ kertoa? Sitten se ei on ole. minä. Oikeesti! Ai! Tuossa on vähän semmoista kollaasi-juttua alla, minkä tekee just joku vesi näyttää hassulta, koska se on valokuva tuossa, mutta sitten niin monet pinnat on käsin maalattua ja sitten just tuolla on tämmöisiä Katan tekemiä yksityiskohtia, joita on kopioitu ja nakeltu silleen sisustuspelityyliin. Mä oon iloinen, että me oltiin oikein. Olisi ollut varmaan aika paha. Jep. Silleen. Noita paranoidi. Mikä? Excuse me? Kun tässä on niinku semmosia niinku ihmisen tekemiä piirteitä, mutta miksi mua häiritsee noi kitaran kielet? Jep. Niin No kun paljon. Mua häiritsee mä olin just se, että hei, kädet, mutta sinne onkin yllättävän hyvät kädet, että ei niissä näytä olevan silleen mitään vikaa. Mutta musta tuntuu, että toi kitara on vähän wonky. Musta häiritsee tietyt asiat. Muuten sitä, kun se kitara, tai toi käsi ja se kitara loppuu, niin mikä ihme rätti sieltä alkaa? Missä? Siis kun toi, niin kun, tämä nyt oikea käsi, niin sen jälkeen. Eikö sulla ole kitarassa rättiä? Niin. Mikä sua vaivaa? Niin. Kaikilla on kitararätti. Aivan. Mä olen taas erilainen. Kyllä. Se on tekoäly. Okei, on. lukitsetko vastauksesi? Tai sitten joku ei ole osannut tehdä kitaraa, mutta mä sanoin, että se on tekoäly. Ja mä lukitsen sen. Selvä. Katru sanoisi tekoäly. Mulla on pieni semmoinen, että onko tämä kompa, mutta olen tekoälyn kannalla. Selvä. Maikku? On tää tekoäly. Okei. AJ? On se tekoäly ja siis toi just mitä Maikku sanoi tuosta ihme kitararätistä, niin toi on kyllä niin tekoälyjuttu, miten toi hihan toi valo jatkuu, niin kuin toi massa, tai toi viiva jatkuu vaan suoraan tuohon rättiin. Ja se aivan. Se ei osannut erottaa, että mikä on hihaa ja mikä on vaatetta. Ja pakko olla tekoäly, I swear. Olette kaikki aivan oikeassa. Hyvin. Yeah! Eli tällä hetkellä pistetilanne on se, että Katru ja Vilma johtaa. Yeah! Ai niin kuin AI ei saanut vastata. Onko tämä epäreilu? Mä vein viimeksi AJilta yhden pisteen, niin pakko se on jatkaa tätä traditioa. Joka pelissä, mihin AJ osallistuu, niin AJilta puuttuu 1 piste. AJ aloittaa miinukselta. Kivan näköinen. Ihminen. Siis, tykkään. Vähän mä sanoin, että ihminen on tehnyt nämä. Mä sanon nyt heti. Siis voiko tällaisissa kohtaa sanoa, että kun sä vaan näet asioista, mihin on laitettu oikeasti ajatusta? Kun nämä on niin, tulee vaan jotenkin heti semmoinen, että kyllä nämä joku on itse tehnyt, mutta nyt mua vaan rupesi hämäämään toi, että kun tuolla tytöllä tuossa, missä tulee toi meidän kakkakäsi tuolta takata, niin sitten silloin tuon oikeanpuolemaisen likan tukka ja tuon vasemmanpuoleisen vaatteet. Kun Maikku sä sanoit, että toi kakkakäsi, mä sanoin, että onpas painajaismainen ripuli. No siis meikäläisen niin kuin ajatuksen juoksu näissä sellainen, niin kuin, 5/5 Katru. Tolleen se kriippaa, kato silleen, se yllättää. Siinä on vielä, kun katselee noita punaisia kohtia, niin siellä on edelliseen ehtoon kaikki chili ja Tex-Mex. Hyi. Nyt sitten. Anteeksi. Älä kulje sitä polkua liian pitkällä. Ei parane ja onneksi katsotaan editoitten paskan. Kuule, tää jää tähän. Tää on Resident Evil 2 konsepti. Eli nää on ihmisen tekemiä. Ihminen. Mut miksi tuolta tulee tommonen ihme tappi tuolta oikealta? Mikä se on? Mikä imuri? Joku. Tuossa oikealla alhaalla. Tuossa.
Semmoinen käsi-imuri tulee mieleen. Imuroida pääkalloja. Koittaa imuroida pääkalloja. Dysonin käsi. Se on se, kato se Ghostbustersien imuri. Siis mäkin sanoisin, että on kyllä ihmisen, koska tässä on taas noi symmetriat niinku oikein. Haluatko sä Aiji vastata? Tää on sun tekemä. Ihan. Mä arvasin jotenkin. Tää näyttää ihan sulta. Näyttää ihan multa. Kyllä mä sanon, että tää on Photoshopenia. Ihmiset tekemään Photoshopeenia vai? Chopin. Sanoisin samaan. Tässä on vähän tämmöisiä, Joo. ei niin semmoisia mekaanisia virheitä kuin AI tekisi, mutta toisteisutta Niin. on. Yksi puska näyttää niin kuin se kopioituisi tonne, mikä olisi semmoinen virhe, jonka minä tekisin jossakin Photoshop-koulussa. Tasaiset puutkin, niin näyttää siltä, niin kuin joku olisi pistänyt tuon savupilven tuohon ja sitten pyyhkinyt vähän Niin. jollain ereisserillä vahingossa liikaa. Tai... Jep. Vähän liian tommonen siistitty. jotenkin. Inhimillisissä paikoissa nuo virheet ns. Niin. Joo. Sanotte kaikki, että ihmisen tekemä. Joo, noi puut on niin hyvän näköiset. Niin, onpas hyvän näköistä puhutaan Hyvän näköistä. Niin hyvää Niin hyvää puuta. Niin puuta. hyvää puhutaan. Joo, mutta olette oikeassa. Mikä? Oh my god. Oh god. Titties. Mua pelot. Kattokaa se jalkojen väliin. Oh Vai En halua kuvaamaan nämä katsoa. oleelliset asiat. Jep. niin. Tekoäly. Okei, Katru sanoo tekoäly. Missä se? Missä se silmät on? Niin. Mä tiedän, missä mun Myös silmät on. silmiä. Nyt käännät ne pois. Älä Mä katso. Mä Sä yritän. Mä sanoin ihminen. Okei. Niin. Illustraatiotyyppi tekisi paremman sommittelun. Toi ei olisi ihan keskellä tuossa sen pippelin alapuolella. Toi yksi kletti ja toi kala ei olisi tuon nuolemassa tuota ruudun reunaa. Mutta nyt mä rupesin ei katsomaan, oo miksi tää tuo kala. alapää jatkuu noin pitkälle. Minkä alapää? Ton kalan. Okei. Sen alapäästä. Joo, kyllä. Se on se tekoälyn tekemä. Hyvä. Ja äkkiä seuraavakin. Aivot sanoo, että Tää tää on siellä valokuva. Siis valokuva. Tää on Tulee valokuva. valokuva mieleen. Okei, lukitsetteko kaikki tämän vastauksen? Kyllä. Kyllä. Olette kaikki aivan oikeasti. Jee! Kyllä. Tämä ihminen on Se. olemassa. Oi, tää on hieno. No upea. Hei, wait a second. Mitä sä sanot sormista? YKKN. Eikö silloin, eiku mitä helvettiä? YKKNVI. Sillä on peukku väärällä puolella. Peukun on Toisessa. pakko olla piilossa tuossa toisessa kädessä vähän. Mutta Miksi silti sillä on 5 sormea esillä. Niin. Ei noista Jos se mikään on voi olla ihminen, jolla peukalo. on 6 sormea, sitäkin tapahtuu. Se kyllä tapahtuu. Näkin siis niin oikealta ihmiseltä, että Mä näytän tältä joka päivä. Toisaalta on artisteillekin sattunut ennemminkin, että on Niin. sormia tullut Sille enemmän tai yksittäisyys. vähemmän. Mä haluaisin uskoa, että tää on ihmisen tekemä taiteteos. Okei. Mun on hyvin vaikea uskoa, että tekoäly tekisi tämmöistä. Tämä on kyllä niin pirun hieno, että onko joku renderöinyt niin käsiin noin valokuvaamaista niin materiaalia. Kauhea Ja homma. Ja mitä mä ihailen on noi käden luut, mitkä tulee kuitenkin loppupeleissä esille hiukan. kattokaa se sormenpäitä. Mitä niissä on? Noita kynsiä, noita. Ne näyttää jotenkin tosi oudolta. Vastauskierros. Vilma eka, mitäs meinaat? Se on tekoäly, koska mä häiritsee noin sormet nyt niin paljon. Okei. Katru. Mä sanon, että se on tekoäly. Ei, kyllä I keep my guns. Ihmisen tekemä taiteteos. Okei, sitten Maikku. Tekoäly. Okei, ja AJ. Mäkin sanoisin tekoäly. Kuitenkin loppujen lopuksi nuo kädet häirittää. Ja... Jotka vastasitte tekoäly, olette aivan oikeassa. Tämä on tekoälyn tekemä.
Ja miksi mua vaan häiritsee, että miksi se ei ole niinku keskellä kuvaa? Miksi toi toinen siipi katkeaa? Muakin ärsyttää se, että miksi se on tavoitti vinossa. Kata, sä oot ottanut paskoja kuvia. Mun elämäni on ollut. Ja missä noi ihan taimat siivet on niinku kiinni? Aika Apua. paha. Sitten on oikeasti joku valokuva. Niin, tää on joku oikea koiru. En mä usko, että on valokuvaa. Tää on mun tekemä. Ei. Niin, varovasti. Ei. Mä nyt ehkä veikkaisin, että tää on jonkin sortin perkele. Jonkin sortin perkele. Mä sanon nyt tekoäly ihan sama. Niin Okei. minäkin. Selvä. Ehkä Tämä on niin joku hirveän design. rumaa. Niin, että ihmiset ei voi tehdä rumia asioita. Ei todella. Kyllä mä olen sitä mieltä, että tää on tekoälyä. Selvä. Ja olette kaikki kyllä aivan oikeassa. Olisi tullut paha mieli, jos joku olisi vaivalla mallintanut ja suunnitellut. Ja vaikka sanoo rumaksi. Hän on aito. Hän on Hänen on valokuva. pakko olla. Hän on valokuva. Haluaisin Se olla oli olemassa. Silloin Pikkumies. vatsassakin niitä Slates-merkintöjä. Totta. Ainoa, Kaikki kenestä haluaa mä kuuluu aika vastausta oli pikkumiehen. AJ. Joo, kyllä se näyttää jotenkin niin aidolta. Mä en osaa yhtäkkiä purkaa tästä mitään pois. Niin. On joku Pirjo Vois ottanut näyttää, valon. että toi on Pirjo Facebookista ikää Myy tätä 22. omaa maalausta. Viljo laittanut. Tänään Parelli tai oli kaunis vesiväri. päivä. Kävimme mieheni Jarmon kanssa tuossa ulkona pihalla ja teimme pihatöitä. kohti Pirkko ovella. Jos Hei, Pirkko on mistä sä vähän tiesit, että mä kävin viemässä puoliksi Pirkon sokea. Facebookista? Hei, katsokaa tuota alareunaa. Siis selvästi menee joku raja. Täh. Niin, siis se raja menee tässä, koska se kuva loppuu tähän. Niin, mutta kun siis, niin, että se näyttää semmoiselta, että se voisi, tai niin kuin, että voiko se kertoa jotain, että tuossa on tuommoinen väli tuosta valkosta jotain. Voiko se kertoa siis meille jotain tästä? Kerro meille Kyllähän- jotain. Pirkko. Pirkko, tuu- Pirjo, mikä vittu sun nimi oli? Kuka olitkaan? Oli se, mikä sun pie? Kyllä tää mun mielestä on Pirkko tän on maalannut. Eli Kyllä. ihminen on maalannut. Joo, Pirkko. Selvä. Pirkko. Mä olen siis samaa mieltä ihminen, mutta kyllä mä ei välttämättä Pirkko, mutta ehkä Sirkku. Okei, selvä siinä. Okei. No mä erootun nyt sitten tästä ja sanon, että se on AI. Siinä on pieniä tommosia ärsyttäviä asioita, vaikka tuo tekstuuri onkin niin komian näköinen, tommonen vesiväri maalattu kotona takaa pihalla, kun on kukkaa katseltu silmiin. Kukkaa katsottu silmiin. Oh my god. Millaisia kukkia teillä siellä on? Missä Tsernobylissä sä asut? Pohjois-Pohjanmaalla. Siellä, missä kukat katsoo sinua takaisin. Okei. Joo. No niin, Ei, Maikku. kyllä mäkin sanon tekoäly, koska kyllä luulisin, että nuo terälehdet yrittäisi ja nuo lehdet tuolta alhaalta laittaa edes jotenkin kunnolla. Tän on tehnyt Pirkko-niminen tekoäly. Ei, Pirkko! Robotti Pirkko. Tää on niin karvanen tommonen tää valokuva. Karvanen Liian tommonen. karvanen. Tää on Ai. valokuva. Ai ei osaa tehdä karvoja. Se Ei. on valokuva. Pelkkiä Tää on sheivattuja asioita. niin, niin. Vain smooth. Only smooth. Okei, eli kaikki sanotte, että ihmeinen. Joo. Valokuva. Joo. Kyllä. Kyllä, tai siis tähän kuvassa ei siis ole ihminen. Ah. Mitä? Ai. Kyllä, ai. Siinä on jotain, Se on jotenkin se naama on vähän tällainen disturbing. Jotenkin. just kun se tekee uncanny väliin juttuja, niin tässä Niin. on se viba. Niin, jep. Joo, ootte aivan oikeassa. Tämä on tekoälyn tekemä kissa. Kamalaa. Ei ole oikea. Nyt on paha. Minä haluan Ne on. sanoa, että ihminen. Ja noi overlappää tolleen oudosti.
Ilman, eikö sä vaan ymmärrä taidetta? En. Ei käy. Katsotaan ottajuusvuortuvasia. Katsotaan poskea pitkin alas. Mitkä Katru sanoo ihminen, Ilma sanoo Tekoäly. Aji sanoo. Mä sanoisin tekoäly. Siinä on jotakin tommosia juttuja, missä toi väri jatkuu, mutta se ei näytä Niin. pensselin vedolta, vaan se näyttää jollain digital smudgetuulilta. Okei, ja sitten Mai. Ai. Ai. Okei, no tää oli tekoälyn tekemä. Hei! Sillä on nyt kyllä useammat 1, sormet. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ainakin. Ainakin 7. Yhdet menee poikki. Joo. Sos! No Tai yhdet sit on sillä on jäänyt tosi rekaan alle. lyhyet sormet. Ja siis mä vaan en kestä, kun ei ketkään ihmisen kroppa ole tuon näköinen. Ei kenkään ihmisen. Anime-vaifujen on. Anime-vaifu. Anime-waifu. Vieläkin pahempi. Mä sanon 100%, että tämä on kyllä AI. Juu, tää on pakko. Selvä. Tää on niinku varma. Mm-hmm. Ai. Okei, ootte kaikki oikeassa. Tämä on. Ja 13 sitten nää sormea. on tässä näin ilman rintsikoita näin terhakasti, että Niin. Siinä. Tässä Kyllä aika terhakasti siinä. on kyllä. Persoonallisuus. Kyllä persoonallisuus terhakasti esillä. Kaunis poika. On. Hän on kyllä aito. Hänen on Haluan pakko uskoa. olla. Haluan Hän uskoa hänen on aitoutensa. Real boy. No, karvat näyttää todellisilta myös. Niin. Hyvät karvat. Hyvät karvat, hyvä poika. Hyvän pojan karvat on siinä. On kyllä. Pakko uskoa tähän. Se on oikea poika. Jee! Apua. Miksi mä en jotenkin näyttää, että tuo kuva liikkuu? Tosi kummallisen näköinen. On, siis mä en tiedä, mä en halua katsoa tätä jotenkin. Mulla on semmoinen olo, että mun pitää katsoa pois. Se liikkuu. What the fuck? Mitä tapahtuu? Apua. Katru, montaks viinilasia oot vetänyt? Niin. Tietääkseni tää on kyllä vaan ihan makuvettä, mutta... No. Jos mä haluan tehdä tämmöisen kuvan, tai ihan hirveä katsoa. Miten joku pystyy tekemään tämän ilman, että se sekoo? Mitä nämä on? No voi sit se oikein selvää, mikä se on. Tämä on maisema. Ja just siksi mä sanoin, että se on AI, koska jos joku oikeasti joku pikselitaiteilija lähtisi nakkelemaan yksi palikka kerralla ja tekemään jotakin maisemakuvaa, niin kyllä se tietäisi, mitä se haluaa tehdä. Tuossa on vaan niinku tollainen ihme lipuli tuossa oikealla. Niin on ripuli. Ripulia koko kuvaa. Ripuli tossa. Tämä on tosi paha, jos tää on jonkun tekemä. Lopeta näiden tekeminen. Niin. Eli kaikki vastaatte tekoälyyn. Joo. Joo, Apua. Sitten olisi tehnyt edes yhden pilven tonne. Apua. Ei, tää on ihminen. Oi ei, anteeksi. Tai joku kataus. Mä tein tän. Ei tää on tekoäly. Älkää huoliko. Hyi. Iu. Näyttää, kun tuolla olisi kasvot. Backroom. Niin voisivat joskus. Nämä on nyt ne Backstage. Siis tuo pakko näyttää jotenkin oudolta. Vai mitä noin mukamas pitäisi mitä olla? Mitä niinku on? Ei Niin, tää on mitään. kyllä joku AI Ei ole tekemä. mitään. Tää on tekoäly. Niin ihan selkeä tekoäly. Siis Paitsi. kello. Näin. En sanokaan. En sano mitään. Aha. Tää on tosi niinku pelottava jotenkin tää kuva. Siinä on. Minkä takia olisi siisti sanoa, että tämä olisi ihmisen tekemä, kun jos se olisi jotakin kuvia yhdistellyt ja tehnyt tällaisen feikki päkkärikuvaan just niin olisi onnistunut siinä, että halusi sen pelottavaksi. Jos tämä on AI, niin vituttaa. Musta tuntuu, että on kyllä niinku tekoäly. Mä kans olen sitä mieltä. Okay. Lattialista tuossa vasemmalla, niin sekin lähtee vähän eri suuntaan kuin mihin toi perspektiivi veisi sitä oikeasti. Niin ehkä sen olisi joku taiteilija muokannut paremmin. Se on AI!
Se on. Oikein vasta sitten. Mä niin paitsi, että Vilmalla on viikonloppu. Sori, mä oon. Pilettää. Taas se vaan ryyppää. Niin. No joo. Minäkin olen Ai muuten haluatko tietää, että kuka voitti? Joo! Vilma. Vilma meni yksi väärin. Hyvä Vilma! Jaakelin Pirkko huijas minua. Vilmahan sai paremmat tulokset kuin siinä meidänkin kansainvälisessä versiossa paras. Oho. Sä oot kaikista paras tähän. Vilma on kaikkein paras. Master of the MM-mestar. Mestar. Sä oot MM-mestari. Niin. Kyllä te nyt huomaa. Olen tosi professional ihminen. Minä olen opiskellut näitä. Niin, heti nousi. Sehän se nyt on. Niin. Poistetaanko kyseinen ongelma katetrilla nenän vai korvan kautta? No. Haistakaa paska. Selvä. Ei vaan, ei oikeesti. Se oli vitsi. Vähän teloittaa. Kaavunista.